Olin pikkuvasta asti kuullut, niin siellä Kirkkokuusikossa on ollutkin ensimmäinen kirkko. Mutta sitten tuli kesä, jolloin vanhan isän ja Eevi-tätin ja Mallu-tätin ja ketä niitä täteitä sitten oli mukana, lähdettiin Hillaan sinne. Ja mentiin niitä loputtomia pitkospuita päivähoitovuomalle. Ja jossain vaiheessa tultiin Kuusikon laitaan ja vanha isä sanoi, että tuossa se on se Kirkkokuusikko. Niin kyllähän se poikasen oli aika yllätys, että se kuusikko jotenkin näyttikin kirkolta jo. Se oli niin jylhä ja komea se kuusikko. Ja silloin me olen ensi kerran niin oikein todella käynyt siinä paikalla, jossa sanottiin sen kirkon olleen. Ja kyllä se sen aikaisille ihmisille oli aivan todellinen asia, että se kirkko on ollut siellä. Ei niillä ollut siitä epäilystä, etteikö se olisi ollut. Se paikka nyt ei ehkä ollut aivan varma, missä paikkaa Kirkkokuusikkoa tai jollain lähimaastossa siinä, mutta kuitenkin sen päivän Hohtovuoman alueella se kirkko oli ollut. Ja kun ajattelee näitä jäljestäpäin, niin eipä nämä muuta paikkaa semmoista ole kuin se Kirkkokuusikko. Se on semmoinen vuoman keskellä oleva hallitseva kuusikko. Mutta sitten kun tuli tämä Jokelan sukuseura, niin tulipa ajatus, etteikö nyt paikkakunnan suurin suku laita sinne muistomerkin. Ja tästä lähti se idea sitten liikkeelle. Tässähän se on kartalla Kirkkokuusikko päivänhohtovuoman keskellä, Katsojokivarressa, Hanhimaan ja Kiistalan tai Lintulan välillä. Monethan pitää ihan hulluna sitä asiaa, että siellä mettän keskellä jo satoja vuosia sitten olisi kirkko rakennettu, mutta ei se ihan tuollaista temmattu ajatus ole, kun katsoo vaikkapa näitä vanhoja karttoja 1640-luvulta peräisin olevaa tunnettua Treskin karttaa tai 1630-luvulta peräisin olevaa Purenin karttaa, jossa tätä Pohjois-Skandinaviaa on kuvattu, niin tältä kartalta löytyy Kittilän kylä, Kittilän Lapin kylä. Ja se löytyy nimenomaan tuosta Loukisen Kapsajoen Ounasjoen yhtymäkohdasta, johon tämä Kirkkokuusikonkin tarina tavallansa liittyy. Mutta tätä asiaa voisi katsella myös muista arkistolähteistä ja vähän hahmotella sitä, että ollaanko tässä vain tämmöisen paikallisen kertomusperinteen matkassa vai onko tällä hanhimalaisten, kiistalaisten ja köngäsläisten perimätiedolla jotakin ihan todenkin pohjaa. Se tuo perimätieto ei tarkasti kuvaa sitä, että koska se kirkko siinä olisi ollut. Mutta kun asiakirjoja rupeaa tutkimaan, niin sieltä löytyy hyvinkin yllättävä ja selkeä tieto siitä. Ja se löytyy aika kaukaa, 1600-luvun alusta saakka, 1605. Ruotsin kuningas Karle IX antaa käskynhaltijalleen Isak Peemille määräyksen, että Kemin Lappiinkin olisi pystytettävä kirkko markkinapaikan läheisyyteen. Ja antaa vielä tarkkoja määräyksiä siitä, että kirkkoa varten jokaisen vähintään 10 poroa omistavan lappalaisen ynnä pirkkalaisten pitää vetää sinne 5 hirttä, jotta tämä kirkko rakennettaisiin. Ja että tässä kirkossa pitäisi Kemin papin pitää kirkonmeno 2 vuodessa tuomaan päivästä kynttilän päivään ja Marian päivän aikana. Käskyä ei heti noudateta ja Karle IX toistaa tämän käskyn seuraavana vuotena eli 1606. Ja
Lapin vouti Matti Joosefin poika lupaa tehdä tämän heti seuraavana vuotena. Tulee ottalauat. Kun se kuningas tuossa käskykirjeessään oikeastaan määrittelee senkin, että kuinka monta hirttä kenenkin velvollisen tai poronomistajien sinne piti tuoda, niin samalla hän tulee määritelleeksi siinä, että minkä kokoinen se kirkko oikeastaan oli. Ja mikään mielikuva suuresta tapulikirkostahan kysymyksessä ei ole, vaan enemmänkin tällainen jonkun tyyppinen kappeli tai yksinkertainen hirsirakennus, johon pystyttiin kokoontumaan ja todennäköisesti samalla pitämään myös erinäköisiä käräjiä ja muuta tilaisuuksia. Tuossa samassa kirjeessään kuningas määrää rakennettavaksi kirkon Enontekiölle ja Jukkasjärvelle ja Jokkmokkiin Ruotsiin. Ja näitä kirkkoja tosiaan rakennettiin ja jonkun verran me näistä vanhoista piirroksista ja kuvista voidaan päätellä, että minkälainen se kirkko oli. Että esimerkiksi Enontekiön markkinan kirkkoa on kuvattu joskinkin tätä myöhempää kirkkoa 1700-luvulla rakennettua, mutta kuva kertoo siitä, että pienestä huoneesta oli kysymys ja tämän pienen huoneen ympärillä oli sitten lappalaisilla tällaisia omia hirsisalvosrakennuksia ja sitten myös markkinassa kauppiailla omia rakennuksia. Eli kokoontumispaikasta oli kysymys ja tämä kokoontumispaikka oli päätetty rakentaa tähän päivänhohtovuoman keskellä olevaan kumpuun, johon pystyttiin helposti suunnistamaan niiltä kaukaisiltakin kyliltä, joilta ihmisiä saapui. Se kirkko rakennettiin aikaisintaan 1607. 1620 siitä on maininta. Silloinen Paltamon kirkkoherra Matsuetes Jaakobi Fellman kirjoittaa ystävälleen Johannes Messeniukselle Ouluun. Tai oikeastaan hän oli silloin Kajaanin linnassa. Että Kemin Lapin Kittilän kylässä on Kaarle 9. aikana rakennettu kirkko, jossa pappi kävi kerran vuodessa heti uuden vuoden päivän jälkeen pitämässä saarnoja. Tämä kirkkojen rakentaminen tänne pohjoiseen 1600-luvun alussa ei ollut ainoastaan tämmöistä luterilaista käännytystyötä, vaan se oli itse asiassa Ruotsin kuninkaan tämmöistä Lapin ja Jäämeren politiikkaa, jossa se oikeastaan oli semmoinen selkeä vastaisku sille, että Venäjä ortodoksisen kirkon varjolla oli tullut Vienanmerelle ja Kuolanniemimaalle ja pystyttänyt sinne luostarinsa. Nyt näiden kirkkojen avulla Ruotsin valta osoitti olevansa täällä Lapissa varteenotettava tekijä. Tässä Kittilän pohjoisten kylien alueella on kerrottu aina tarinoita päiviönoidasta, valtanoidasta. Ja mielenkiintoista on se, että tämä kirkon rakentaminen osuu hyvin monella tavalla siihen samaan maisemaan ja jopa samaan aikakauteen kuin tämä päiviötarusto. Ja tarinahan kertoo näin, että tämä Kittilän Lapinkylän johtohahmo Päiviö kävi Tukholmassa tapaamassa Ruotsin kuningasta. Ja tällä reissulla hän kääntyi ristinuskoon, mutta samalla hän menetti noitakykynsä. Sellainen laulukin on jäänyt voimaan, jossa Päiviö itse laulaa, että olin minä noita nuorempana ilman ristin riipomatta, papin pojan pannaamatta, taisin taajat tarkallensa loitsut lauloa Lapiksi. Tämä kertoo siis jollakin tapaa siitä, että tämä Kittilän Lapinkylä kosketti nuina aikoina hyvin selkeästi tällaista kristinuskon tuloa ja kristinusko kosketti Lapin kylää. Oliko tämä Päiviön Tukholmassa käynti sitten tarina vai liittyykö siihen jotain todenperäistä, on myös mielenkiintoinen asia.
Arkistot voivat hyvinkin valaista sitä asiaa, että miten Kittilän Lapinkylän kyläpäällikkö Päiviö ja Kaarle IX oikeastaan jopa tapasivat. 1602 Kaarle ei ollut vielä kuningas, vaan käytti nimeä Kaarle Herttua tai kutsuttiin nimellä Kaarle Herttua. Ja hän antoi Kemin Lapin lappalaisille kirjeen, suojeluskirjeen, jonka sisältö on lyhyesti se, että kaikki kruunun alamaiset ja lappalaiset Kemin Lapinmaassa, erityisesti Kittilässä, Sodankylässä ja Peltojärvellä, Kitkajärvellä ja Maaselässä, ovat olleet luonamme, eli siis Tukholmassa, ja valittaneet, että pirkkalaiset ja jotkut talonpojat ovat tehneet heille vääryyttä ja aiheuttaneet heille vahinkoa heidän kalavesillään. Että ovat väkivalloin käyttäneet samoja järviä, joista he jo maksavat kruunulle veroa. Ja tämä suojeluskirje kirjoitetaan siis vuonna 1602. Ja oletettavasti tämän Lapinkylien delegaatiossa oli mukana sitten myös Kittilän kyläpäällikkö Päiviö, ja hänen kristinuskoon kääntyminen liittyy tähän tilanteeseen. Eli Kittilän Lapinkylä ei ollut tällaisesta aluepolitiikasta tai oikeuksista, Ruotsin valtakunnan verokysymyksistä kovinkaan kaukana. Vaikuttaa siltä, että kirkon rakentamisesta ei ollut oikeastaan kukaan innoissaan. Saamelaiset todennäköisesti sitä vastustivat, mutta niin vastustivat Kemin papitkin, koska kirkkomatkasta tuli pitkä ja todennäköisesti he pelkäsivät myös, että kuninkaan valta tulee kontrolloimaan heidän käytöstään ja kymmenyksiensä hankkimista tarkemmin tuolla alueella. Toisaalta ajat olivat rauhattomia ja vuoron perään Pohjanmaalta Ruotsin joukot kävivät polttamassa Vienaa ja Karjalaa ja vuoron perään venäläiset karjalaiset Karjalasta käsin Lappia, niin että Rovaniemikin tuolla aikana poltettiin useampaan kertaan ja karjalaiset venäläiset kävivät Ounasjärven ja Jerisjärven kalamajatkin tuhoamassa, ja todennäköisesti tuo kirkonkin paikka Kirkkokuusikossa tunnettiin, ja tuona aikana tämä kirkko sitten niin kuin aikakirjoista häviää. Mä olen tehnyt tähän kirkon tarinan taustalle tällaisen kirjallisen selvitystyön, ja uskon vakaasti, että tämä kirkko todella oli jossakin muodossa olemassa, mutta sen paikasta ei ole varmuutta. Ja minusta tämä muistomerkin on jollakin tapaa tunnustettava semmoinen epävarmuus ja resonoitava tämmöisen kertomuksperinteen luonteen kanssa. Eli tavallaan jotenkin säilyttää se idea, että muistomerkki etsii itsekin yhä paikkaansa ja ehkäpä jopa merkitystään. Ja ajattelen näin, että sen teoksen muotokielen tulee toki viitata kirkkoon, mutta haluan sen myös viittaava jollakin tavalla tämmöisiin Kittilän talvikylän asumuksiin. Ehkäpä jopa niin kuin tämmöisten ensimmäisten uudisasukkaiden rakennuksiin. Ajattelen näin, että se muistomerkki ei ole sellainen osoitteleva, vaan pikemminkin semmoinen jollakin tapaa vihjaava, hiljainen. Että siihen tulee liittyä jotain semmoista samanlaista salamyhkäisyyttä kuin tähän koko Kirkkokuusikon tarinaan ja siihen liittyviin muisteluksiin ja paikan nimiin. Miten se tällainen muistomerkki sitten voi esittää merkityksiä ja tarinoita, jotka ovat jossakin kaukaisuudessa ajan hämärässä? Toki tuon ajan kirkoista ja niiden koosta ja tyylistä tiedämme hiukan, kun katselemme
muita rakennettuja kirkkoja. Tuolta aikakaudelta on hyvin vähän kuitenkin esineistöä säilynyt, mutta jotakin pientä löytyy, josta voidaan päätellä sitä, minkälainen muotokieli tuona aikana oli vallalla. Metsäsaamelaisen kulttuurin maailmankuvaa ehkä kaikkein parhaiten on tallentunut keminsaamelaisten noitarumpujen kalvolle. Noissa niin sanotussa segmenttirumpujen kalvolla esitettiin pieninä piirroksena tuommoinen tyypillinen käsitys maailman sellaisesta kosmologisesta olemuksesta, jossa jumalat ovat ylimmällä segmentillä ja keskisegmentillä ovat ne ihmiset ja elävät olennot ja jopa elinkeinot. Ja näistä rummuista, joita oli metsäsaamelaisten käytössähän on säilynyt ainoastaan 2. Eli kun papit ne tuhosivat, niin papit muutamat rummut kuitenkin sitten Saksaan ja Tukholmaan myivät. Ja pari näitä rumpua on tältä alueelta säilynyt. Ja yksi näistä rummuista on erityisen mielenkiintoinen keminsaamelainen rumpu, jonka kalvolta löytyy juuri sitä ajankuvaa, johon tämä kirkkokuusikon tarina liittyy. Eli rummun kalvolta me voimme löytää tyypillisiä elinkeinoja. Sieltä löytyy metsästykseen, poronhoitoon, peuranpyyntiin liittyviä asioita, ennen kaikkea peuranpyyntiin liittyviä asioita. Hanhet, metsot, metsästäjäjousimiehet. Sieltä löytyy kuvat papista, veronkantajista ynnä muista. Ernst Manker, joka on tutkinut noita saamelaisrumpujen kuvioita juuri tässä keminsaamelaisessa rummussa, toteaa yhden kuvan tunnistamattomaksi. Ja mielestäni tuo kuva on erityisen selkeä kuva viljan istuttamisesta ja viljan leikkaamisesta. Ja se liittyy jollakin tapaa siihen aikakauteen, jolloin kirkkokuusikon kirkon myötä tälle Kittilän saamelaisalueelle tuli ensimmäiset merkit karjanhoidosta ja viljasta. Tuolta samaiselta rummun kalvolta löytyy myös selkeä kuva kirkosta. Ja jos tämä tulkintani on totta, niin tämä rumpu on erittäin mielenkiintoinen kuvakokoelma tuosta aikakaudesta. Suomalaisuuden ja kristinuskon ja saamelaisuuden maailmankuvan kohtaamisesta. Tanhuan hautalöytö, joka on ajoitettu tuolle hyvin samalle ajalle, on myös mielenkiintoinen ja jonkun verran innoittanut minua tässä työn tekemisessä. Tässä niin sanotussa noitahaudassahan on sulassa sovussa kristinuskon symboleita, takorautaisia ristejä, mutta myös erilaisia samanikaluja karhun hampaineen ja muine taikakaluineen. Ja tätä hautaa on pidetty tällaisena samanin noidan eräänlaisena ehkä Päiviön kaltaisen kyläpäällikön hautana. Nyt kun mä tätä muistomerkkiä sitten olen alkanut suunnitella, niin en oikeastaan ajattele tekeväni ensimmäisen kirkon muistomerkkiä. Ajattelen tekeväni enemmänkin muistomerkin tästä 2 erilaisen maailmankäsityksen, 2 erilaisen yhteiskuntajärjestelmän kohtaamisesta. Tämän kirkkokuusikon tarinan keskeinen ydin on minusta siinä. Eli muistomerkin sisältö ei ole vain kirkko, vaan sen taustalla olevat suuremmat käsitykset, merkitykset ja arvot ja seuraukset.
yhden aikakauden loppu ja toisen alku. Ja tähän ajankohtaanhan sijoittuu myös sitten meidän Jokelan suvun ilmestyminen aikakirjoihin ja näihin maisemiin. Ja minun vankka käsitykseni on siinä, että meidän sukumme juuret ovat hyvin voimakkaasti myös tässä Kittilän Lapinkylän perinnössä. Siellä on jo. Täällä on nyt. No nyt, katsoko. Se on takana on vielä. Täällä. Juu. Tarvitaan kohta. Tuolla tarvitsee 5 kappaletta. Arvoisa piispa, hyvät sukuseuran jäsenet ja muut tilaisuuden osanottajat. Olen Jari Jokela, Kittilän Jokelan sukuseuran puheenjohtaja, ja sukuseuran puolesta minulla on ilo toivottaa teidät tervetulleeksi tähän pieneen rukoushetkeen, joka on järjestetty Kittilän Lapinmaan ensimmäisen kirkon muistomerkin paljastamisen tai käyttöön vihkimisen johdosta. Tarina kertoo, että täällä kirkkokuusikossa on sijainnut kirkko 1600-luvulla. Se on rakennettu 1610 vuoden kieppeillä, ehkä juuri 400 vuotta sitten, eli 1609. Siitä on jo sen verran kauan aikaa, että vuosi sinne tai tänne ei paljon merkitse. Ja se on eri lähteiden mukaan ollut täällä pystyssä ainakin vielä vuonna 1620, mutta ilmeisesti ei kovin paljon sen jälkeen. Ja professori Timo Jokela, meidän sukuseuran hallituksen jäsen, on tämän muistomerkin suunnitellut ja toteuttanut yhdessä Juhani Junttilan ja Pekka Nivan kanssa. Ja itse asiassa Pekka Niva on oikeastaan tämän muistomerkin idean isä, eli hän on eri tahoja tähän kysellyt tätä toteuttamaan, ja sukuseura sitten tähän asiaan tarttui, ja muistomerkki on nyt tässä pystyssä. Tässä vaiheessa kiitos tämän toteutuksen taloudellisesta ja muusta tuesta Kittilän seurakunnalle, Kittilän kunnalle ja Metsähallitukselle, jotka ovat tässä olleet yhteistyössä mukaan. Aloitamme tämän hartaushetken ja annan puheenvuoron piispa Samuli Salmelle ja kirkkoherra Kerttu Venäläiselle. Olkaa hyvä. Herra olkoon teidän kanssanne. Niin myös sinun
Rakkaat ystävät, sisaret ja veljet Kristuksessa Jeesuksessa. Me olemme äskettäin vaeltaneet, varmaankin uskaltaisin sanoa, elämämme kaikkein mielenkiintoisimman kirkkomatkan. Tähän väitteeseen ainakin itse tahdon yhtyä, kun saan seistä täällä kirkkokuusikon keskellä tämän muistomerkin äärellä. Olemme täällä yhdessä tekemässä matkaa kirkon paikalle, jonka paikan perimätieto on asettanut näille seuduille. Tämä muistomerkin jalakset ja tehty historian selvitys tähän asti osoittavat, että tämä paikka kenties saattaa olla myös lähimaastoissa täällä. Kirkko on ikään kuin liikkeellä, mutta yhtä lailla voimme ajatuksen matkaa tehdä siihen todellisuuteen, että Jumalan sanan saarnaamisen paikka on sijainnut täällä Kittilän seuduilla, jossain täällä. Ja kerran evankeliumi, sen liikkeellä oleva voima on tuonut tänne myös rakennuksen, jossa on saatu rukoilla elävää Jumalaa. Tänään tällä paikalla me tahdomme muistaa sitä evankeliumin vaellusmatkaa, jonka se teki tänne 1600-luvun alussa. Ja tänään saamme tuntea kiitollisuutta siitä, että olemme täällä keskellä kirkkokuusikkoa, maassa, jossa evankeliumi on voittanut. Voittanut ne vallat, jotka kahlitsivat ihmisiä noituuteen ja monenlaiseen elämää vähentäviin voimiin. Te ette enää ole vieraita ja muukalaisia, vaan kuulutte Jumalan perheeseen, samaan kansaan kuin pyhät. Te olette kiviä siinä rakennuksessa, jonka perustuksena ovat apostolit ja profeetat, ja jonka kulmakivenä on itse Kristus Jeesus. Hän liittää koko rakennuksen yhteen niin, että se kasvaa Herran pyhäksi temppeliksi, ja hän liittää teidätkin hengellään rakennuskivinä Jumalan asumukseen. Kerran samarialainen nainen tuli Jeesuksen luokse ja sanoi, Herra, minä huomaan, että sinä olet profeetta. Meidän isämme ovat kumartaneet ja rukoilleet Jumalaa tällä vuorella, kun taas te väitätte, että oikea paikka rukoilla on Jerusalemissa. Jeesus vastasi, usko minua, nainen. Tulee aika, ja se on jo nyt, jolloin kaikki oikeat rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Sellaisia rukoilijoita Isä tahtoo. Jumala on henki, ja siksi niiden, jotka häntä rukoilevat, tulee rukoilla hengessä ja totuudessa. Tuo Samarian nainen puki sanoiksi sen elämän peruskysymyksen, joka ihmisellä on kautta aikojen ollut. Miten voin olla yhteydessä luojaani? Miten voin ja miten pitäisi rukoilla? Ihmisen sisin on levoton, yksinäinen, usein rikkinäinen. Se kaipaa yhteyttä luojaan, elämän antajaan. Tuo meissä asuva Jumalakaipaus on paljon syvemmällä kuin monet uskonnolliset ja poliittiset valtapyrkimykset, joiden palvelukseen kirkko historian saatossa on tämän tästä valjastettu. Joskus kokemus Jumalan läsnäolosta on vallannut ihmisen luonnonkauneuden keskellä, ehkä yksinäisyydessä, kenties syvän hiljaisuuden keskellä, tuulen huminassa, avoimen taivaan alla. Ja tuota sanomattoman Jumalan läsnäoloa ihminen on aina halunnut jollakin tavalla ilmaista, pukea sanoiksi tai johonkin muotoon. Tähän tarkoitukseen ovat kelvanneet kauniit sanat, kuvat, sävelet,
alttaritaulu, ikoni. Tätä tarkoitusta varten on rakennettu kirkkoja, että elämän keskellä olisi paikka, jossa tulla yhteen, paikka, jossa kohdata matkakumppaneita, jakaa elämän kokemusta, saada arjen keskellä levähtää pyhän läsnäolossa, kumartaa sisimpänsä vastaanottamaan siunausta. Meille suomalaisille metsä ja sauna ovat olleet aina pyhiä paikkoja. Siksi meille niin läheinen ja rakas on tuo laulu, jonka äsken kuulimme. Nyt metsäkirkkoni olla saa. Luonnon keskellä Jumala luojana ja henkenä koskettaa meitä, hoitaa meitä. Täällä metsässä me voimme aavistella myöskin jotakin siitä, mitä niiden ihmisten mielessä on liikkunut, jotka vuosisatoja ennen meitä ovat näiden jänkien keskellä kulkeneet. Keitä he olivat, minne menivät, miten elämänsä kokivat, mikä oli heidän tarinansa. Siitä me jotakin tiedämme. Heillä oli omat elämän tarinansa ja meillä on omamme. Meillä, jotka tänään olemme täällä. Mutta meitä yhdistää varmasti kaipaus pyhän läsnäoloon. Olemme sisaria ja veljiä siinä pyhiinvaeltajien saatossa, joka halki aikojen tekee matkaa. Osa on kulkenut jo rajan yli, aivan niin kuin tuossa laulussakin sanottiin, hän on tallella siellä. Me olemme täällä pyhiinvaeltajien saaton hännillä, jotka tänään olemme pysähtyneet tänne komeiden kuusten ja vanhojen koivujen keskelle muistamaan ja myöskin kunnioittamaan noita edellä kulkeneita ja heidän työtänsä. Tulee aika ja on jo jolloin oikeat rukoilijat rukoilevat Isää hengessä ja totuudessa. Vaeltava Jumalan kansa on tarvinnut itselleen kirkon yhteisönä ja kirkon rakennuksena. Me tarvitsemme myöskin tänä aikana paikan, jossa me voimme jakaa Jumalakokemusta. Voimme etsiä sanoja elämämme tunnoille, löytää paikan rukoukselle, Jumalan puhuttelulle ja hänen läsnäololleen. Tänään se on tässä ja sunnuntaina kenties se on Marian kappelissa. Taas jonkun ajan päästä se täällä Kittilässä on Kittilän kirkossa, kun se remontista vapautuu taas meidän käyttöömme. Omaa Jumalakokemustamme me saamme ilmaista myöskin nyt virren sanoin, jonka yhdessä laulamme. Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Rakkaat ystävät, tämä muistomerkki omalla olemuksellaan kertoo siitä, että ihmisen sielussa voidaan käydä taistelua. Tämän muistomerkin sysimusta hämärä ydin rauttuu ovien kautta. Ovien pinnassa on ikivanhoja kirjaimia ja kuvioita, jotka kertovat ajasta paljon ennen meitä, noin 400 vuotta sitten eläneestä ajasta. Ne ovat esillä nyt täällä ja kuvaavat paitsi omaa aikaansa myös ajasta toiseen jatkuvaa taistelua, jota käydään ihmisen sisimmässä. Avoimet ovet ja nyt aurinko, joka juuri tällä hetkellä tulee esiin, tietyllä tavalla symboloi myös sitä, että sielun taisteluun voi tulla vapautus ja valo.
silloin kun ihminen vapautuu taakoistaan, kun ihminen saa tunnustaa syntisyytensä ja syyllisyytensä, kun hän saa tunnustaa sen, mikä häntä painaa, silloin vapauden valo tunkee sisimpään ja taistelu alkaa saada voiton piirteitä. Edessä oleva risti, joka tänne on kannettu, kertoo myös syvimmältään siitä, missä taistelun voiton sija on. Se on Kristuksen voiton ristissä. Ja siksi me tuon ristin saattelemina tulimme tälle paikalle, joka kertoo tämän muistomerkin taustasta. Siitä, että näillä seuduin on todella kerran käyty syvää sielun taistelua. Sitä taistelua, jolloin vahvana, niin kuin me sanoisimme, pakanuuden ajat kohtasivat kristinuskon näillä seuduilla. Ja silloin syntyi se taistelu, joka lopulta johti evankeliumin voittoon ja vapauden auringon ja vapauden ovien tulemiseen ihmisen sisimpään. Tietyllä tavalla tämä taistelun ja vapautuksen yhteissanoma tulee ilmi kertomuksessa näiden seutujen shamaanijohtajasta Päiviöstä, joka kristinuskoon käännyttyään vapautui kaikesta siitä, mikä häntä kietoi ihmisyytenä vääriin ja heikentäviin voimiin. Tietyllä tavalla tämä muistomerkki myös tuo hänen henkilökuvansa esille, mutta paljon laajemmin koko sen taistelun, jota täällä näillä seuduilla elettiin, kun evankeliumi murtautui esiin. On olemassa eräs kertomus Vanhassa testamentissa, joka sattumoisin on ikään kuin kertomusta myös tämän muistomerkin taustasta tietyllä tavalla. Se kertoo siitä, miten kantaisä Jaakob oli matkallaan erämaan halki kohti Mesopotamiaa. Ja sillä matkallaan kerrotaan, hän tuli erääseen paikkaan, niin kuin me olemme täällä eräässä paikassa. Hän tuli erääseen paikkaan ja hän otti pään alusekseen kiven, asettui makaamaan sen kiven päälle ja nukahti. Ja unessaan hän näki, kuinka enkelit tikapuita myöten kiipesivät taivaaseen ja alas ja tekivät hänelle palvelusta. Ja sen unen keskellä hän myös kuuli Jumalan häntä puhuttelevan, jolloin Jaakob herää ja hän pelästyy. Hän pelästyy, sillä Jumala puhutteli häntä. Ja täällä me voimme ikään kuin mietiskellä sitä, miten tänne evankeliumi kerran tuli näille seuduille. Täällä me voimme myös mietiskellä sitä, millä tavalla evankeliumin valo vapautti ihmisiä ja millä tavalla täällä voitiin myös myönteisellä tavalla tuntea Jumalan läsnäolon pelkoa, Jumalan pelkoa, joka on viisauden alku. Ja täältä erämaasta matka on kerran voinut jatkua arjen keskelle. Vapautetuin mielin, vapautetuin sydämin, sillä Jumalan läsnäolo on täällä ollut todellisuutta. Kun käymme siunaamaan tämän muistomerkin täällä Lapin sydämessä, meidän ajatuksemme on, että tänne tuleva matkailija, sanoisinko pyhiinvaeltaja, saa täällä myös tuntea jotain siitä Jumalan puhuttelusta, joka vapauttaa sydämen salvat, avaa sydämen kammion ja päästää valon sisälle. Saakoon siis meidän mielessämme olla pyhiinvaeltaja ja pyhiinvaeltajien joukko,
joka ei vain muistele historiaa täällä ja kristinuskon tuloa tänne pohjoiseen. Saakoon mielessämme olla se yksinäinen ja yksityinen vaeltaja, joka on tullut etsimään elävää Jumalaa sydämensä syvyyksiin. Pyhässä Raamatussa sanotaan, minkä Jumala siunaa, se on oleva siunattu iankaikkisesti. Siunaan tämän muistomerkin ja kaikki, jotka tänne tulevat, Isän ja Pojan ja Pyhän Hengen nimeen. Saakoon tämä muistomerkki kertoa Kristusvalosta, joka läpäisee syvimmänkin syvyyden ja syvimmänkin ahdistuksen. Saakoon tämä muistomerkki kertoa meille elämän valosta, joka kulkee meidän kanssamme ja edellämme maailman loppuun asti. Rukoilemme. Kristus vapahtaja, sinä olet perustanut seurakuntasi todistamaan rakkaudestasi, julistamaan sanasi, palvelemaan kaikkia ja rakentamaan yhteyttä kaikkien kesken. Elämän leipänä sinä murruit ristillä ja annoit maailmalle elämän. Sinä lähetät meidät viemään maailmalle viestiä elämästä. Auta meitä muistamaan tehtävämme ja iloitsemaan siitä. Neuvo ja opeta meitä niin, että me rakkautta janavassa maailmassa osaisimme todistaa viisaasti, palvella alttiisti ja rakentaa yhteyttä lannistumatta. Taisteleva ja riemuitseva seurakuntasi ylistää sinua, Kristus, vapahtajamme. Amen, amen. Rukoilemme kaikki yhdessä. Isä meidän, joka olet taivaissa, pyhitetty olkoon sinun nimesi. Tulkoon sinun valtakuntasi. Tapahtukoon sinun tahtosi, myös maan päällä, niin kuin taivaassa. Anna meille tänä päivänä meidän jokapäiväinen leipämme, ja anna meille meidän syntimme anteeksi, niin kuin mekin anteeksi annamme niille, jotka ovat meitä vastaan rikkoneet. Äläkä saata meitä kiusaukseen, vaan päästä meidät pahasta, sillä sinun on valtakunta ja voima ja kunnia iankaikkisesti. Aamen. Mie sanoin, että minkä mie nyt arvelisin, että täällä on jotakin ollut ennen vanhaa, kun tuolla on niitä isoja haapoja tuolla. Ja se haapa ei täällä oikein näissä kumpareissa kasva. Mikä siihen oli väliin, että se ei mettä tosiaan kerännyt koko ajan? Onhan se osittain hakattu? On se osittain, mutta se oli silloin jo tämä kirkkokuusikko jossakin papereissa niin, että se olisi niin kuin tämmöinen. Niin se keskeytettiin se hakkuu. Se saattoi olla, että se tuli tämä taru siihen sitten. Joo, joku tämmöinen taru siihen tuli, ja kyllä se, kun hyvä taru on, niin se on uskottavakin samalla. Joo, ja kaikki on mahdollistakin.